No niin, sådär. Kello on 14.30, klockan är 14.30. Tervetuloa kohti uutta lukuvuotta webinaarin. Hjärtligt välkomna mot ett nytt läsår-webbinarie. Mitt namn är Kurt Torssell, vastaan ruotsinkielisestä toiminnasta täällä opetushallituksessa. Ja kuten kuvista toivottavasti sinne teillekin päin näkyy, niin täällä on paljon asiantuntijoita ja pääjohtaja mukana. Som kommer att alla ha sina egna presentationsturer. Meillä on aluksi puheenvuorot ajankohtaista Venäjän hyökkäys Ukrainaan, koronavirustilanne ja varautuminen, det vill säga aktuellt om anfallet på Ukraina och coronatilanne, coronasituationen och beredskapen för den, som Laura Franke kommer att berätta om, undervisningsråd ja yksikön päällikkö. Sitten meillä on tulevaisuusko ja kriisinkestävyys monihäiriötilanteessa, framtidstro och kristålighet vid omfattande multipla störningssituationer, det var invecklat på svenska, josta opetusneuvos Tiina Luomanen kertoo meille. On myös ollut mahdollisuus lähettää etukäteiskysymyksiä, johon vastataan. Ja lopuksi får vi höra Jarkko Niiranen, johtaja, hålla avslutningsanförande, och sen har vi våra sakkunniga, eli asiantuntijat, esittelen sitten sitä mukaan, kun ne vastaavat kysymyksiin. Mutta tervetuloa, hjärtligt välkomna, ja ensimmäisenä till först har vi vår generaldirektör, pääjohtaja Minna Kelhä, ole hyvä. Kiitos paljon ja lämmin kiitos myös teille kaikille, kun olette vielä ennen lomakautta tulleet kuulemaan siitä, minkälaisessa tilanteessa me ennakoimme lukuvuoden elokuussa alkavan. Tänään aamupäivällä opetushallituksen henkilöstö kokoontui yhteen viimeistä kertaa ennen kesälomia, ja mä totesin siinä puheenvuorossani, että syksy on edelleen vielä arvoitus. Me olemme jo osittain tottuneet siihen, että maailma on muuttunut entistä arvaamattomammaksi, emmekä me voi tehdä entisen kaltaisia suunnitelmia tai ainakaan olettaa, että ne suunnitelmat toteutuisivat sellaisinaan. Toisaalta meidän myös kuitenkin tulee olla ja meidän myös odotetaan olevan entistä valmistautuneempia ja varautuneempia erilaisiin skenaarioihin, joka taas itsessään aiheuttaa lisähaasteita. Meillä on jälleen takana yksi poikkeuksellinen lukuvuosi. Koronatilanne on jatkunut edelleen, mutta onneksi rajoituksia on voitu jo purkaa. Samalla kuitenkin mieliä on painanut ja työhömme on vaikuttanut Venäjän Ukrainaan kohdistama hyökkäyssota. Kaiken tämän keskellä on sanottava, että te olette kaikki tehneet jälleen kerran äärettömän hienoa työtä oppimisen, hyvinvoinnin ja arjen toiminnan turvaamiseksi. Olette sinnikkäästi pitäneet yllä toimivaa kasvatuksen ja koulutuksen arkea ja samalla rakentaneet jo pitkään kriisin kestävyyttä ja uskoa tulevaan, jolle on tarvetta varmasti edelleen myös syyslukukauden alkaessa. Syksy ei varmasti tule vielä olemaan täysin normaali, mutta pääsemme toivottavasti jo vähitellen siirtymään palautumisen vaiheeseen, ainakin koronan suhteen. Se on myös hyvä aika oppimiselle kaikesta siitä, mitä on jo tehty. Olette voineet löytää esimerkiksi uusia toimintatapoja ja vahvuuksia, joista on hyötyä myös tulevaisuudessa. Näitä viestejä olemmekin jo saaneet muun muassa yhteisopettamisen ja yhteisen suunnittelun suhteen. Toisaalta joistakin koronatilanteen vuoksi luoduista toimintamalleista on syytä alkaa luopua, jos ja kun tilanne tasaantuu. Me kuulemme tänään siitä, minkälaisia tukimateriaaleja meillä opetushallituksessa on tehty työnne tueksi erilaisten tutkimusten ja selvitysten pohjalta koronatilanteesta palautumisessa. Kuulemme tarkemmin myös siitä, minkälaisin ohjein varautumista on syytä ylläpitää tämän hetken tiedon valossa. Lisäksi kerromme tukimateriaaleistamme Venäjän hyökkäykseen Ukrainaan ja ukrainalaisten tukemiseen liittyen, joihin toivottavasti moni teistä onkin jo ehtinyt ainakin tutustua. Ja vielä lopuksi haluan kiittää lämpimästi sekä omasta
että koko opetushallituksen väen puolesta kaikkia teitä tekemästänne työstä. Toivon myös, että jokainen teistä pystyy tulevalla lomalla lepäämään ja rentoutumaan ja tekemään ihan sitä, mitä haluaa. Kiitos. Kiitos pääjohtaja Minna Takso-Mykke. Ja seuraavaksi ohjelmassa on, kuten sanottu, ajankohtaista Venäjän hyökkäys Ukrainan ja niin edelleen. Ja Laura Franken lisäksi opetusneuvos Katri Kuukka kommer att delta också där. Laura ja Katri, olkaa hyvät. Kiitos paljon Kurt. Jaan täältä esityksemme Katrin kanssa. Varmaankin näkyy, Kurt. Näkyy hyvin. Hyvä. No niin, aloitetaan tämä katsaus siitä näistä kokonaisuuksista, että mihin on hyvä nyt sitten keskittyä, minkälaisia näkökulmia me opetushallituksessa ollaan tässä pohdittu, ja kun me tietysti eletään hyvin tällaista poikkeuksellista aikaa, ollaan jo 2 vuotta eletty ja on mahdollista, että tämä jatkuu, niin silloin tietysti tämä kriisinkestävyys ja resilienssi, mistä Tiina kertoo sit lisää myöhemmin, niin nousee erittäin keskeiseksi, ja tietysti se meidän sivistyksen toimialan tehtävä on siinä kriisinkestävyydessä erittäin tärkeä, tämä mahdollisimman tavallinen ja hyvä kasvatuksen ja koulutuksen arki kaikenikäisille oppijoille. Sen lisäksi me halutaan erityisesti nostaa esille, miten merkittävää tämä hyvinvointi on tässä tilanteessa niin henkilöstön kuin oppijoidenkin, ja näyttää tutkimusten ja selvitysten valossa siltä, että tämä hyvinvointivaje ja hyvinvointi on varmasti se, mihin kannattaa niin kuin yrittää kiinnittää huomiota. Tähän tarvitaan tietysti myös sitten moniammatillista työtä, eli tarvitaan muitakin kuin sitten tämän kasvatuksen ja koulutuksen toimialan henkilöstöä. No sitten henkilöstön keskittyminen opetus- ja ohjaus- ja kasvatustyöhön. Opetushallitus omalta osaltaan on sitoutunut siihen, että me tarkastelemme omaa toimintaamme ja yritämme yhdessä sidosryhmien ja kaikkien teidän muiden toimijoiden kanssa tarkastelemaan sitä, että mitä me pystytään tekemään. Tämä on pitkäaikaista työtä, että jos puhutaan erilaisista niin kuin hallinnollisista töistä, kirjaamisvelvollisuuksista, mistä tässä on keskusteltu, mutta me myös omalta osaltamme pyrimme siihen syyslukukaudella ja jatkossa sitten kiinnittämään huomiota, mutta että jos teillä on nyt jo sitten järjestäjätasolla keinoja tähän, tämmöisiä nopeampia keinoja, niin kannustamme vahvasti niitä sitten käyttämään. No sitten on palautuminen koronatilanteesta ja koronan opit. Tietysti niin kuin koronatilanne ei ole kokonaan vielä ohi, mutta on tärkeää, että sitä palautumista koronatilanteesta jatketaan, niin kuin sitä on koko ajan tässä tehty, paikattu oppimisvajetta, paikattu hyvinvointivajetta, niin on tärkeää, että sitä jo aloitettua työtä jatketaan. Toisaalta sitten me eletään tämmöisessä monihäiriötilanteessa. Monihäiriötilanteella me tarkoitetaan sitä, että meillä on niin kuin samaan aikaan erilaisia häiriötiloja käynnissä, niin kuin on tämä korona-aika, koronatilanne, toisaalta sitten tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja Suomen turvallisuusympäristön muutos voivat aiheuttaa tätä monihäiriötilaa. Ja erittäin keskeisenä semmoisena viestinä me halutaan nostaa tätä tulevaisuususkoa ja kriisinkestävyyttä. Ja tulevaisuususkoa tarvitsemme me kaikki, niin henkilöstö kuin sitten oppijat, eri-ikäiset oppijat. Sitten lyhyesti koronatilanteesta ja miten se vaikuttaa nyt sitten seuraavaan alkavaan toimintavuoteen ja lukuvuoteen. No, ensinnäkin opetus- ja kulttuuriministeriö on esittänyt varhaiskasvatukseen, esi- ja perusopetukseen, ammatilliseen koulutukseen ja lukiokoulutukseen lisätalousarvioesityksessä määrärahoja oppimisvajeen paikkaamiseen. Ja tämä on nyt vielä käsittelyssä, ja heti kun
opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus tästä sitten lisää tietävät ja eduskunta tästä on mahdollisesti päättänyt, niin siitä sitten tiedotetaan. Mutta alustavien tietojen mukaan rahoja olisi mahdollista käyttää samankaltaisiin tarkoituksiin kuin aiempinakin lukuvuosina, eli oppimisvajeen paikkaamisen esimerkiksi ja sitten opintojen keskeyttämisvaarassa olevien tai keskeyttäneiden tukemiseen ja henkilöstön palkkaamiseen niin kuin tähänkin asti. Me olemme myös aika paljon tätä esitystä nyt tässä vielä teidän hyvien kysymysten jälkeen muokanneet sen mukaisesti, mitä te olette erityisesti halunneet tietää. Niin esimerkiksi yksi kysymys oli tähän liittyen tuli opettajalta, että mistä tiedämme, että rahat ovat menneet oikeaan kohteeseen ja se on mennyt lapsille ja nuorille ja henkilöstölle, että se ei ole jäänyt esimerkiksi kunnan talouden paikkaamiseen, ja sitten kysyttiin, että valvotaanko näitä riittävästi rahoituksen käyttöä, niin näissä on nämä samat mekanismit niin kuin tämmöisissä erityisavustuksissa muutenkin, eli näistä on tehtävä talousraportointi, ja sitten jos ei ole käytetty oikeisiin kohteisiin, niin sitten voidaan periä takaisin, ja sitten myös sekä opetus- ja kulttuuriministeriö niin voi tehdä tähän liittyviä tarkastuksia. Eli tätä valvotaan kyllä. Kiitos kysymyksestä. No sitten seuraava dia on, olemme päivittäneet opetushallituksessa näitä koronatilanteesta palautumisen sivujamme. Eli ensimmäiset sivut julkaistiin silloin vuosi sitten ja nyt meillä on tällä hetkellä on jo ehditty julkaista perusopetus, lukio ja ammatillinen koulutus sekä tähän liittyvä kriisinkestävyysmateriaali ja sitten muut koulutusasteet, varhaiskasvatus ja esiopetus, taiteen perusopetus, vapaa sivistystyö ja sitten hyvinvoinnin materiaalit tulee tässä vielä ennen juhannusta. Eli olemme yrittäneet sillä tavalla palvella, että löytäisitte yhdestä paikkaa erilaisten selvitysten ja tutkimustulosten tiedot sitä, mitä me tiedetään tällä hetkellä oppimisvajeesta, hyvinvointivajeesta ja sitten olemme yrittäneet koota sinne vinkkejä, mihin kannattaisi erityisesti kiinnittää huomiota. Ja tässä semmoisina uusina, mitä viime vuonna ei vielä ollut, niin ollaan nostettu kansainvälisyyden edistämistä ja sitten sitä, että on tärkeää sitten niin kuin varhaiskasvatuskoulu oppilaitostasolla myös huomioida ne erilaiset ryhmät, jotka ovat olleet haavoittuvaisessa asemassa, että niitä voi olla monenlaisia ja se yksilökohtainen harkinta on varmasti tässä tärkeä. Ja toisaalta sitten on tämä koronan opit -kokonaisuus. Me olemme paljon myös hyvää oppineet, niin sitten kun tilanne on paikallisesti rauhallisempi ja on rauhallisempaa myös tässä monihäiriötilanteessa, niin olisi todella hyvä, että olisi myös paikallisesti aikaa sitten pysähtyä niiden koronan oppien äärelle. Että mehän tiedetään, että niin kuin tämä niin kuin koronasta oppiminen on ollut päivittäistä ja on opittu näissä muuttuvissa tilanteissa vaikka mitä, mutta että sellaiselle niin kuin pysähtymiselle ja reflektiolle olisi aikaa. Ja opetushallitus myös pyrkii tässä koronaopeissa sitten omalta osaltaan tukemaan silloin sitten, kun aika on otollisempi. No sitten varautuminen koronatilanteen jatkumiseen. Meillähän on ollut tällaista väliaikaista lainsäädäntöä nyt useamman lukuvuoden voimassa tähän koronatilanteeseen liittyen. Ja nyt näitä lakeja ei ole viety tässä ennen kesälomia eduskuntaan. Ja tämä perustuu siihen, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on antanut lausunnon, että THL katsoo, että näille ei ole enää epidemiologisia perusteita, että tarvitsisi tällaisia säätää, mutta opetus- ja kulttuuriministeriö on valmiudessa ja seuraa tilannetta, että
jos tilanne muuttuisi, niin on mahdollista, että näitä sitten myöhemmin annettaisiin, mutta tässä vaiheessa siis näyttää siltä, että kun lukuvuosi, toimintavuosi alkaa elokuun puolessa välissä, niin perusopetuksessa ei ole etäopetusmahdollisuutta, eli voimassa ei ole tuo perusopetuslain 20a-pykälä. Lisäksi väliaikaisena voimassa ollut ammatillisen koulutuksen lain 52 pykälä 3. momentti ei enää jatku, eli tämä ammatillisen koulutuksen näyttöjen järjestäminen ja sama tilanne on sitten vapaan sivistystyön asetuksen kanssa. Lisäksi sitten meillä on nyt ollut voimassa tartuntatautilain 58c ja on vieläkin voimassa ja siinä on ollut tämä velvoitteena käsienpesu ja väljyys. Niin tällä hetkellä tämä uusi esitys on sosiaali- ja terveysministeriössä lausuntokierroksella, mutta vaikka se annettaisiin elokuussa, niin se ei ole velvoittavana sitten voimassa silloin kun toimintavuosi ja lukuvuosi alkaa. Ja tästä tarkemmat tiedot ja päivämäärät löydätte tuosta linkistä ja meidän nettisivuilta. Sitten näistä hygieniatoimista kasvatuksessa ja lähiopetuksessa, niin tällä hetkellä on vielä voimassa varhaiskasvatus on esimerkiksi vielä käynnissä, niin on nyt sitten tämän kuukauden loppuun on THL:n ja OKM:n suositukset, mitkä tarkentaa tätä tartuntatautilakia, niin nyt on näköpiirissä, että uusia suosituksia, kansallisia suosituksia ei olla antamassa, mutta paikallisestihan näitä voi toki sitten olla erilaisia suosituksia voimassa, mutta kuitenkin suositellaan, että tässä korona-aikana opittujen hyväksi havaittujen hygieniatoimien jatkaminen on kuitenkin edelleen paikallaan kaikilla kasvatus- ja koulutusasteilla. Ja yleisiä suosituksia löytyy Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen verkkosivuilta. Kun THL näitä vielä tarkentaa, niin Opetushallitus tiedottaa ja linkittää nämä luonnollisesti sitten myös omille sivuilleen. Sitten varautuminen monihäiriötilanteessa. Tosiaan koronan varautumisesta tuossa äsken jo olikin, mutta osana normaalia varautumista, mitä tiedämme, että tässä on tehty jo nyt esimerkiksi keväällä, niin on syytä jatkaa ja varautua siihen, että koronatilanne voi jatkua. Ja sitten myös siihen on syytä varautua, että tällä Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan on vaikutuksia. Varmasti yksi konkreettisen vaikutus on ukrainalaiset kasvatuksessa ja koulutuksessa, mistä tuossa myöhemmin sitten tulee lisää. Toisaalta sitten tämä, niin kuin me tiedämme hyvin, niin Venäjän hyökkäys Ukrainaan on myös saanut Suomen turvallisuustilanteessa muuttumista ja sitten sitä kautta on tärkeää varautua erityisesti tässä lähitulevaisuudessa sitten hybridi- ja kyberturvallisuusuhkiin sekä informaatiovaikuttamiseen, josta tässä on sitten seuraavilla kalvoilla vielä lisää. Ja tietysti niin kuin varautumistoiminta on sellaista, että kaikkiin uhkatilanteisiin tulee osana normaalitoimintaa sitten varautua, niin kuin me tiedetään, että näihin on jo monilta osin tätä varautumista on koko ajan tehty. Ja sitten pyrkimyksenä se, että myös kriisiolosuhteissa on ne lyhytaikaisia, pitkäaikaisempia tilanteita, niin pyritään järjestämään kasvatus ja koulutus mahdollisimman täysimääräisesti ja yhdenvertaisesti. Ja jos nyt ajattelee vaikka tätä korona-aikaa, niin suomalainen kasvatus ja koulutushan on siinä niin kuin erittäin hyvin kansainvälisesti vertaillen onnistunut. Ja opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus ja aluehallintovirastot tiiviissä yhteistyössä tukee sitten tätä varautumista ja erityisesti aluehallintovirastot alueellisesti ja paikallisesti tukevat tätä, koska tietysti varautumiseen liittyy myös tällaisia turvallisuusnäkökohtia, joita on hyvä sitten vielä aivan erikseen sitten niin kuin alueellisesti ja paikallisesti huomioida. Ja lisäksi Kuntaliitolla on tärkeä rooli sitten tässä kuntien varautumisen
tukemisessa, mitä on tässä tehty. Ja tähän liittyen me oltiin saatu muutama kysymys, että missä on varautumismateriaalia. Tällä hetkellä meillä on nimenomaan tähän hybridi- ja kyberturvallisuusuhkiin ja informaatiovaikuttamiseen Opetushallituksella on materiaalia, mutta me tehdään myös sitten yhteistyössä OKM:n ja avien kanssa lisää materiaalia sitten myös näihin koulutustilaisuuksiin. Ja sitten kysyttiin sitä, että millaisella päätöksellä opetusjärjestelyissä voidaan siirtyä etäopetukseen, jos esimerkiksi energiakriisi estää koulujen lämpimänä pitämisen. Niin meillä on tällä hetkellä käytössä normaali lainsäädäntö, joka tarkoittaa sitä, että koska meillä perusopetus ei tunne etäopetusta, se normaali lainsäädäntö, niin etäopetus ei tällä hetkellä ole perusopetuksessa mahdollinen, ja vaikka se rajatusti tulisikin uudelleen se perusopetuslain 20a-pykälä voimaan, niin se on tarkoitettu vain koronavirustilanteisiin. Ja sitten taas toisella asteella lukioammatillinen koulutus, niin järjestäminen on jo joustavampaa, eli niissä sitten jo normaalilainsäädännössä tietyissä tilanteissa voidaan järjestää etäopetusta. Eli perusopetuksen osalta tämä vaatisi sitten joko lainsäädäntömuutoksen tai sitten pitäisi olla valmiuslain mukaiset poikkeusolot, ja sitten sen perusteella annettaisiin sitten niin kuin uusia niin kuin asetuksia. Eli nyt tällä hetkellä tämä ei ole mahdollista, mitä tässä kysyttiin. No sitten tästä hybridiuhista, kyberturvallisuudesta ja informaatiovaikuttamisesta, niin tämä varautuminen on tärkeää esimerkiksi, jos sähköverkko häiriintyy, kulunvalvonta, vedenjakelu, lämmitys, internetyhteydet tai televerkot. Ja sitten lisäksi kannattaa huomioida se, että kasvatuksen ja koulutuksen järjestäjän, sen johtoon, henkilöstön tai oppijoihin voi kohdistua informaatiovaikuttamista, ja myös näitä järjestäjien ylläpitämiä tiedotuskanavia tai medioita voidaan pyrkiä käyttämään informaatiovaikuttamisen kanavina virheellisen tiedon levittämisessä. Ja tästä myös on linkit sitten Opetushallituksen tukimateriaaleihin. No sitten varautumista erityisjärjestelyihin häiriötilanteissa, niin esimerkiksi johdon ja henkilöstön tehtävien vastuiden tarkistaminen, johdon sijaisjärjestelyt, sijaisketjut, sähköttömät käytännöt siinä tilanteessa, jos sähköt katkeaisivat, niin miten sitten kasvatusta, opetusta ja koulutusta järjestetään ja miten esimerkiksi huoltajiin pidettäisiin yhteyttä. Ja ateriapalvelun häiriötilanteet, koulukuljetuksen ja julkisen liikenteen haasteet ja sitten siivous- ja kiinteistöhuoltopalvelut. Ja harjoittelu tässä on erittäin keskeistä. Sitten näytän Opetushallituksen tukimateriaaleja tähän Venäjän hyökkäyksen käsittelyyn kasvatuksessa ja koulutuksessa. Meillä löytyy materiaaleja tähän, miten tätä Venäjän hyökkäystä Ukrainaan ja mediasisältöjä voidaan eri asteilla käsitellä. Sitten lisäksi tätä Venäjän hyökkäystä yleisesti kaikilla kasvatusasteilla löytyy tuolta tekstiä: varhaiskasvatus, esi- ja perusopetus, lukio, ammatillinen, taiteen perusopetus ja vapaa sivistystyö. Ja lisäksi perusopetuksen ja lukion eri oppiaineisiin on vielä tehty sitä tukimateriaalia. Ja nämä on otsikoitu Venäjän hyökkäys Ukrainaan -materiaali, mutta nämä käy hyvin materiaalina myös siihen, jos tämä Suomen turvallisuusympäristön muutos keskusteluttaa, esimerkiksi tämä NATO-prosessi, niin sitä voi käyttää tässä samassa tilanteessa sitten hyödyksi. No sitten on haluttu nostaa esille sitä, että jokaisella Suomessa eri kasvatus- ja koulutusasteilla on oikeus turvalliseen ja syrjimättömään oppimisympäristöön, joka kattaa myös sitten venäläiset ja vaikka valkovenäläiset, ja olemme halunneet sitä korostaa, että nämä
pakotteet, mitä Venäjään kohdistuu, niin ne kohdistuvat niin kuin Venäjän valtioon ja siellä tiettyihin valtaa pitäviin, ei yksittäisiin, esimerkiksi Suomessa asuviin venäläisiin tai valko-venäläisiin. Ja sitten meillä on tähän lisämateriaalia polarisaatioon ja sitten vastakkainasettelu ja konfliktien käsittelyyn. Ja tuossa näkyy vielä tämä meidän varautumisen ja hybridi- ja kyberturvallisuusuhkien materiaali. Sitten tässä on vielä lyhyesti tästä ukrainalaisten tukemisesta. Tästä me saimme erityisen paljon kysymyksiä ja siksi tästä nyt tätä osuutta vielä olemme sitten lisänneet niiden teidän kysymysten pohjalta. Kysyttiin muun muassa, että minkälaista määrärahoja on tulossa sitten tähän ukrainalaisten tukemiseen ja tässä on nyt se esitys, mitä opetus- ja kulttuuriministeriö on eri asteille nyt sitten tehnyt ja OKM sitten tiedottaa tästä rahoituksesta, kun mahdollisesti eduskunta siitä sitten on päättänyt. Ja nyt tällä hetkellä sitten rahoitusta on ehdotettu varhaiskasvatukseen, perusopetus- ja lukiokoulutukseen ja vapaaseen sivistystyöhön. Ukrainalaisia nyt sitten varhaiskasvatuksessa, opetuksessa ja koulutuksessa on. Ja Opetushallitus saa Koski ja Varda tietovarannoista nämä tiedot ja me on nyt julkaistu näitä maakunnittain 2 viikon välein ja tuosta linkistä löytyy ne ja tästä myös kysyttiin, että maakuntakohtaisia tietoja, niin sieltä voi niitä sitten tarkemmin katsoa, mutta että tämä yleiskuva on se, että kunnat ja sivistystoimijärjestäjät ovat näihin hakemustilanteisiin erittäin hyvin pystyneet vastaamaan. Että silloin kun hakemuksia on tullut, niin nämä on kasvanut viikoittain. Et tietysti sitten vielä kokonaismäärä, joka osallistuu nyt kasvatukseen ja opetukseen, on prosentuaalisesti vielä suhteellisen pieni, mutta se johtuu myös sitten muista toimialoista ja tietysti sitten se yhteistyö sekä Migrin vastaanottokeskusten ja heidän kanssa, jolle sitten kuuluu tavallaan tätä ohjausta, niin on sitten paikallisesti tärkeää, mutta tätä mä siitä haluan opetus- ja kulttuuriministeriön ja opetushallituksen puolesta kiittää, että näitä on ripeästi järjestetty näitä paikkoja, kun niitä hakemuksia on sitten tullut. Mutta suurimmat määrät on perusopetuksen valmistavassa opetuksessa ja sitten varhaiskasvatuksessa ja toisella asteella on vielä vähän. Ja eniten ukrainalaisia on Varsinais-Suomen maakunnassa ja Uudellamaalla ja nämä 2 maakuntaa on vastaanottaneet sitten niin kuin lähes puolet kaikista hakijoista. Tässä näkyy nyt vielä sitten määriä, eli tässäkin näkyy se, että miten nämä on sitten niin kuin viikoittain lisääntyneet ja nyt varmasti meillä on kesällä tilanne, kun suurin osa koulutuksesta on nyt sitten ansaitulla kesälomalla, niin varmasti on nyt se tilanne, että nyt määrät ei lisänny ja sitten hakemuksia tulee tässä kesän aikana ja sitten parhain päin yritetään niitä sitten varmasti niin kuin järjestää hakeneille sitten elokuussa niitä paikkoja. Ja tässä on vielä meidän kyselystä, mitä siinä sitten kerrottiin, niin tästä jonotilanteesta. Jonotilanne on hyvä, sitä on verrattain vähän, eli henkilöt, jotka eivät ole vielä saaneet paikkaa, että se näyttää siltä, että se jono on hyvin pystytty keväällä niin kuin purkamaan. Ja sitten tässä on varmaan niin kuin monia syitä, minkä takia sitten niin kuin perusopetusikäisissäkin vielä on niin kuin suhteellisen vähän prosentuaalisesti osallistujia. Yksi on varmasti tämä Ukrainan opetusministeriön järjestämä etäopetus, mikä monet ukrainalaiset ovat halunneet sitä sitten suorittaa ja sitä on ollut perusopetus- ja lukioikäisille tarjolla ja sitten myös varmaan tämä ajankohta, että lukuvuotta on ollut niin vähän jäljellä, niin on ehkä vaikuttanut ja sitten tietysti se inhimillinen toive, että moni odottaa pikaisesti paluuta. Pieni kommentti, täällä diat ei vaihdu nyt, että onks... Mikä dia sulla näkyy nyt?
Nyt sanotaan, että on ok. Tässä oli pieni häikkää. Eli voiko joku muu siellä vielä kuitata, että onko ok? Mulla on Nyt nyt itsellä tämmöinen Kyllä oli opetushallituksen ihan ok. kysely. All right. Eli jatka. Anteeksi Okei, häiriö. hyvä, kiitos. Joo, hyvä kun sanot, kun itse tietysti en näe sitä. Ja tässä vielä on tämä jonotilanne, eli ketkä on hakeneet, että niin kuin me nähdään, niin määrät ovat pieniä ja ne ovat sellaisia, mikä sitten luontaisesti kuuluu siihen hakuprosessiin, että on vielä vähän. Et tietysti tässä niin kuin, ehkä näkyy tämä erityisesti nyt varhaiskasvatus ja esiopetus, mutta siihenhän pyritään siihen rahoitukseen myös sit löytymään varhaiskasvatukseen sitä ratkaisua, että se on ymmärrettävää, että tuossa nyt näkyy vielä noita hakemuksia. Hyvä. Onko sitten Katri jatkaa? Okei, onkohan täällä kovin häikkää vielä tuossa vaihtumisessa vai? Täällä on niin vaihtelevaa viestiä nyt, Joo. että ehkä hän antaisi sen suosituksen, että kirjautukaa ulos ja takaisin uudestaan, vai mitä tekninen tuki tässä sanoo. Mutta jatka vaan, Katri. Okei. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Eli Katri Kuukka ja toimin täällä yleissivistävällä puolella maahanmuuttotaustaisten oppijoiden koulutuksen parissa muun muassa. Tässä on tosiaan kooste näistä meidän tarjoamista tukimateriaaleista ja käydään lyhyesti läpi, mitä ne pitää sisällään. Ei niitä nyt ruveta klikkailemaan auki, mutta tässä vaiheessa jo totean, että kannattaa tutustua sinne, koska sieltä löytyy vastauksia näihin kysymyksiin. Eli tuossa ensimmäisenä tämä tiedot, joihin Laura jo viittasikin, niin ne kaikki tiedot sieltä määristä sillä maakuntatasolla löytyvät tuon linkin takaa. Ja sitten toi seuraava on yleistä tavallaan tällaista lähestymistapaa Ukrainasta paineiden lasten varhaiskasvatukseen ja esiopetukseen. Ja siitä sitten Heidi varmaan noissa kysymyksissä ja vastauksissa puhuu tarkemmin ja vastaa niihin kysymyksiin. Mutta kannattaa tutustua niihin asioihin, mitä on syytä siellä huomioida. Ja sitten toi seuraava, tämä lasten ja nuorten oppimisen tukeminen perusopetuksessa, se on nyt, jos ajatellaan, että täällä on osallistujissakin aika varmaan valtaosa perusopetuksen puolelta todennäköisesti, niin se on hyvä perussivu, jossa on tietoa sitten näistä meidän opetusjärjestelyistä, jotka siis tässäkin tilanteessa nämä rakenteet on samat, eli me tarjotaan perusopetukseen valmistavaa opetusta, suomi kautta ruotsi toisena kielenä opetusta, oman äidinkielen opetusta. Ja siitä on kuvaukset tällä sivulla, samoin sitten rahoituksesta, jossa oli se yksi ennakkokysymyskin, eli siellä on ihan oma kokonaisuutensa siitä. Ja lisäksi sitten meillä oli tosiaan 11.4. webinaari, jossa myös erikseen käsiteltiin tätä valmistavan opetuksen rahoitusta, niin siihenkin materiaaliin kannattaa tutustua. Ja tärkeä osuus on se näkökulma, miten ne kunnat, jotka ovat tavallaan uuden asian edessä, niin järjestäisivät opetuksen, mitä kannattaa huomioida siinä. Kaikki ne löytyy tuolta sivustolta. Oli yksi ennakkokysymys valmistavasta opetuksesta, kun tilanne on tosiaan se, että nämä tulee myöhäisessä vaiheessa kevättä ja valmistavan opetuksen rahoitus kattaa sen 9 kuukautta. Oppilaat voi senkin jälkeen opiskella siellä valmistavassa opetuksessa, mutta valtionosuutta he eivät enää siitä saa, joten sitten olisi tärkeää, että tilastointipäivänä syyskuussa ne olisi kuitenkin nämä oppilaat kirjattu sinne perusopetuksen puolelle, jos se valmistava on jo loppunut. Keskeistä on ylipäätään tässä tilanteessa tiedostaa, että vaikka tämä kouraisee meitä nyt läheltä ja on siinä mielessä poikkeuksellinen, niin meidän nämä opetusjärjestelyt ja tuki, ne koskevat kaikkia maahanmuuttotaustaisia oppijoita vastauksena siihen yhteen ennakkokysymykseen, eroaako Ukrainasta tulevien pakolaisten opetusjärjestelyt muiden maahanmuuttajien opetusjärjestelyistä. Tehtiin sellainen linjaus keväällä, että jos oppilaita joudutaan vapauttamaan perusopetuslain 18 pykälän kohdalla jonkun oppiaineen opetuksesta, niin
ja heille on silloin järjestettävä muuta opetusta tai toimintaa, niin tämä Ukrainan etäopetukseen osallistuminen voi olla tällaista, mutta sitähän me ei sitten niin kuin sinällään arvioida, eikä siitä mitään todistuksia anneta. Ja sitten kysymykseen siitä, että miten nämä muuten maahanmuuttotaustaisten oppijoiden järjestelyt toimii, niin meillä on tuolla perussivulla se koulutus ja tutkinnot ja sieltä maahanmuuttotaustaiset oppijat. Tästäkin oli ennakkokysymys. Valitettavasti en voi mitään näille tämänhetkisille hälyäänille, että en voi siirtyä paikasta, missä olen, niin toiseen paikkaan. Pahoittelen sitä. No sitten ennen tuota oppilashuoltoa, niin mä otan tuon materiaalin Ukrainasta paineiden opetuksen tueksi, koska nämä materiaalit tukee kaikkein parhaiten juuri varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa olevia oppilaita. Tältä sivulta löytyy linkkejä meidän omille sivuillemme, opetuksen järjestäjien sivuille, Ukrainan etäopetukseen sekä sitten jonkinkin verran ukrainankielistä oppimateriaalia eri oppimisalustoilla olevia tukimateriaalia, lastenkirjoja ukrainaksi ja muuta tukimateriaalia ukrainalaisille lapsille. Tästä oli myös etukäteiskysymys, joten tuohon sivuun kannattaa tutustua. No sitten tuosta oppilashuollosta. Siellä sivulla on paljon hyviä näkökulmia, tärkeitä näkökulmia lapsen ja perheen tukemiseen ja kriisistä tulevien perheiden huomioimiseen, kun lapset aloittaa varhaiskasvatuksessa, esiopetuksessa tai koulussa. Tästä kysyttiin myös. Ja tämä Lauran äsken esittelemä sivusto Venäjän hyökkäyksen käsittelemiseksi, se antaa myös osaltaan tukea tähän. Ylipäätään, jos ajatellaan tätä kohtaamista, niin tärkeintä siinä on se läsnäolo ja se toisen huomioiminen ja toisen integriteetin kunnioittaminen ja toisen ihmisen ottaminen toisena ihmisenä ja lähimmäisenä siinä mielessä. Ja oli tilanne sitten ja minkälainen tahansa. No sitten nämä pari sivua toisen asteen koulutuksesta, lukiokoulutus ja ammatillinen koulutus. Opiskelijoillahan on vapaa hakeutumisoikeus näihin koulutuksiin, mutta tietenkin sitten tässä tilanteessa täytyy ne kielelliset valmiudet ottaa huomioon. Ja molemmissa sekä ammatillisessa että lukiokoulutuksessa on mahdollisuus saada suomen tai ruotsin kielen tukea ja sitten ammatillisessa lisäksi osallistua siihen OPVA-opintoihin eli opiskeluvalmiuksia tukeviin opintoihin. Ja ennakkoon oli tämä kysymys vuonna 2005 syntyneiden ukrainalaisten opiskelun ohjaamisesta. Ja me ollaan siihen vastattu juuri siten, että oppivelvollisuusikäisiä Ukrainasta tulleita oppivelvollisuus ei koske, jos kotikuntaa Suomessa ei ole eikä jos sillä tavalla Suomessa vakinaisesti asuvia. Ja sitten jos se perusopetusta vastaava koulutus on suoritettu, niin voi hakeutua esimerkiksi kielenopetusta vahvistamaan aineopiskelijoiksi aikuisten perusopetukseen tai aikuislukioon. Mutta silloin tämä opetus on tietysti maksullista. Ja vapaa sivistystyö on se yksi mahdollisuus, josta sitten Heikki kertoo tuossa myöhemmin tarkemmin. Ja sitten tämä kotoutumiskoulutus on tokikin sitten yhtenä vaihtoehtona. Eli tietysti kunkin alueen tilanne vaikuttaa siihen, mutta kotoutumiskoulutukseen hakeutuminen on yksi vaihtoehto. Ja tilapäistä suojelua saavat, heillä on mahdollisuus tähän TE-toimiston laatimaan alkukartoitukseen ja kotoutumissuunnitelmaan ja muihin palveluihin, mitä sitten työvoimapalvelut voi antaa. Työmarkkinatukeen ei ole oikea. No sitten tuossa tuo viimeinen sivu on tästä jo vähän niin kuin mennyttä, kun kesä on sillä lailla alkenut, eli tiedon välittämisestä tuossa yhteydessä puhutaan niistä mahdollisuuksista, mitä eri koulutusasteiden opiskelijat ja lapset ja nuoret ylipäätään voivat saada. Tässä tätä tukimateriaalin läpikäyntiä ja toivottavasti
tulin kattaneeksi ne ennakkokysymykset. Pahoittelen vielä tätä hälyä. Kiitos. Ai niin, sitten vielä mä en muistanut, sori. Eli meillä on tosiaan, mainitsin sitä 11.4. webinaarista, se tallenne ja siihen liittyvät materiaalit löytyy meidän sivuilta. Ja sitten teille uudet kunnat, opetuksen järjestäjät, varhaiskasvatuksen järjestäjät, joille asia on sillä lailla tuntemattomampi, niin verkostoitukaa meidän kanssamme ja toistenne kanssa. Meillä on Poiju ja Reimari verkostot ja minun ja Kattiin yhteyttä ottamalla, niin pääsette mukaan sitten, koska siellä on hyvät lähteet ja vertaistuki. Kiitoksia. Kiitoksia Laura ja Katri. Exactly aikataulussa ja pyydän nyt sitten Heidi Sairanen, joka vastaa varhaiskasvatuksesta, eli me siirrytään kysymyksiin, vai onko Laura sen näköinen, että oliko sulla puheenvuoro nyt? Vai jäätyykö Lauran kuva? Jäätyy, okei. Oliko Laura sulla joku? Ei. Ei, ole hyvä, kysymykset vaan. Joo, mä jo huolestuin, että menikö jotenkin ohjelmassa. Eli Heidi Sairanen, joka vastaa varhaiskasvatuksesta, ja tämä kysymyspatteristo tässä on 9 kysymystä, 9 frågor som vi ska försöka beta av till 15.35, 15.35 jatketaan sitten. Mutta ensimmäinen kysymys, mitä tulisi ottaa huomioon, kun Ukrainasta painut lapsi aloittaa varhaiskasvatuksessa? Ja Heidi Sairanen, ole hyvä. Kiitos ja hei vaan minunkin puolestani. Eli tähän kysymykseen voisin vastata niin, että kun lapsi aloittaa varhaiskasvatuksessa, niin luottamuksellinen suhde lapseen ja yhteistyö huoltajan kanssa on ensisijaista. Toki jos kyseessä on lapsi, joka on painut Ukrainasta, niin oletettavasti siellä huoltajalla ja lapsella on kotikielenä jokin muu kuin suomi, eli sitten kun huoltajan kanssa keskustellaan, niin tulkin käyttäminen on hyvinkin suositeltavaa ja tarpeellista. Yhteistyön rakentaminen toki aloitetaan mahdollisimman varhain ja aloituskeskustelu esimerkiksi huoltajan kanssa on yksi toimiva toimintatapa. Ja se, että lapsi pääsee tutustumaan varhaiskasvatukseen, varhaiskasvatuksen henkilöstöön ja ryhmän muihin lapsiin, niin se saa viedä aikaa. Ja tälle tutustumiselle onkin tärkeää järjestää aikaa sillä lailla, että lapsen huoltaja olisi myös mahdollisuuksien mukaan mukana siellä tutustumassa. Eli tätä ei kannata kiirehtiä. Toisaalta sitten tämä varhaiskasvatusympäristön on oltava turvallinen aina kaikkia lapsia koskien, lapsen ikä, kehitys ja muut edellytykset huomioon ottaen. Eli lapsen kokemus osallisuudesta ja turvallisuudesta ihan heti siinä varhaiskasvatuksen alkaessa ovat äärettömän tärkeitä. Rutiinit tuovat lapselle turvallisuuden tunnetta ja se, että lapsi pääsee niihin kiinni ja oppii ymmärtämään, vaikka ei välttämättä olisi suomen tai ruotsin kieltä, jolla kommunikoidaan siellä varhaiskasvatuksessa, mutta pääsee kiinni niihin rutiineihin. No, varhaiskasvatuksen toiminnassa ylipäänsä tuetaan lapsen kielitaidon, itsetunnon, kielellisen ja kulttuurisen identiteettien ja sosiaalisten suhteiden kehittymistä. Tämä on tärkeää huomata ja tärkeä tehtävä. Myös kaverisuhteiden muodostuminen ja mahdollisuudet innostaviin leikkitilanteisiin heti siinä varhaiskasvatuksen alkaessa ovat merkityksellisiä lapselle. Ja henkilöstön tuleekin tukea ja kannustaa lasta pääsemään mukaan ryhmään. Myös säännöllinen suomi tai ruotsi toisena kielenä opetus tukee lapsen suomen tai ruotsin kielen kehittymistä. Kiitoksia. Onko tulossa koulutuksia varhaiskasvatuksen henkilöstölle liittyen työskentelyyn mahdollisesti sodan takia traumatisoitujen lasten kanssa? No, tämä oli tosi hyvä kysymys ja me otetaankin tämä nyt huomioon sitten, kun lomien jälkeen taas suunnittelemme tulevia koulutuksia. Toisaalta tukimateriaaliahan meiltä löytyy aiheeseen Opetushallituksen sivuilta, esimerkiksi lasten sosioemotionaalisten taitojen tukeminen varhaiskasvatuksessa. Eli käykää läpi niitä varhaiskasvatuksen tukimateriaaleja. Sieltä löytyy nyt ensihätään ja sitten koulutuksissa toivottavasti myös nähdään. Hyvä.
No sitten sellainen kysymys, joka on näkynyt julkisuudessa ja mediassakin, että miten tulisi suhtautua sotaleikkeihin, josta lapset ovat hyvin kiinnostuneita eskarissa? No, leikki ja leikkiminenhän ovat lapsen tapoja käsitellä ympäröivän maailman ilmiöitä. Ja leikin avulla lapsi käsittelee luontaisesti myös vaikeita ja haastavia asioita. Ja varhaiskasvatuksen ja toki esiopetuksen tehtävänä onkin tarjota kaikille lapsille mahdollisuuksia erilaisiin leikkeihin. Sotaleikkejä saatetaan, näin niin kuin ainakin meidän aikuisten keskuudessa, pitää huonoina ja epätoivottuina, koska ne heijastavat negatiivisia asioita ja niistä kyllä voi siirtyäkin jotain lapsen käyttäytymiseen ja toimintaan. Sotaleikki itsessään kuitenkin voi olla terapeuttista lapselle, jolla on ollut esimerkiksi ikäviä kokemuksia. Leikki voi vapauttaa ikävien kokemuksien aiheuttamista tunteista. Ja leikkiä itsessään tulisikin oikeastaan tarkastella mieluummin lapsen näkökulmasta. Lapsi tarkastelee maailmaa aina omasta näkökulmastaan sekä omien kokemustensa kautta, ei aikuisten kokemusten kautta. Kyseessä on yleensä lapsen tapa ilmaista itseään ja hahmottaa maailmaa, mihin väistämättä heijastuu lapsen elinpiiri ja lapsen kohtaamat jopa uhkaavat ja pelottavat tapahtumat yhteiskunnassa. Lapset käsittelevät toki sotaan liittyviä asioita hyvin eri tavoin yksilöllisesti, ja sotaleikit voi omalta osaltaan myös pelottaa joitain lapsia. Tämä on tärkeää huomata. Henkilöstön tehtävänä on olla läsnä lasten leikkitilanteissa ja tukea lasten moninaisia tarpeita ja tunteita. Lasten kanssa työskentelevien ammattilaisten on tärkeää viestiä lapsille, että leikkiminen ei koskaan ole väärin tai huono asia. Kiitoksia Heidi. Ja seuraavaan kysymykseen Laura Frankke vastaa. Katsotaan, että saadaan Laura linjoille. Eli miten Ukrainan pakolaisten todennäköisesti piakkoin myönnettävä kotikuntaoikeus vaikuttaa heidän opintoihinsa? Joo. Kiitos kysymyksestä. Tällä hetkellä sisäministeriön työryhmä, jossa opetus- ja kulttuuriministeriö edustaa meidän hallinnonalaa, niin valmistelee sellaista taustapaperia, joista sitten niin kuin tässä juhannuksen jälkeen valtioneuvoston on tarkoitus sitä tarkastella ja mahdollisesti päättää tästä kotikuntaoikeudesta, mutta joka tapauksessa se ei varmasti ole niin kuin elokuussa vielä niin kuin voimassa. Mutta se vaikuttaisi sillä tavalla, että kotikuntaoikeus toisi varhaiskasvatuksessa subjektiivisen varhaiskasvatusoikeuden ja sitten se toisi oppivelvollisuuden, kun tällä hetkellä meillä on perusopetuksessa niin, että ukrainalaisilla niin kuin kaikilla muillakin on asumisen perusteella oikeus perusopetukseen, niin silloin perusopetus tulisi velvollisuudeksi, eli olisi sitten osallistuttava. Ja sitten toisaalta se toisi myös sitten toiselle asteelle oppivelvollisuuden. Kiitos. Kiitos Laura. Ja seuraavaksi pyydän jompikumpi Heikki Tulkki tai Mirka Roobek, joka meillä vastaa vapaan sivistyksen asioista linjoille. Katsotaan, että siellä näkyy Heikki. Tervetuloa. Ja ensimmäinen kysymys on, onko tarkoitus ohjata Ukrainasta paineet työikäiset kotoutumiskoulutukseen vai järjestää heidän alkuvaiheen kotoutumisensa sekä kieli- ja kulttuurikoulutuksensa opetushallinnon toimialalta? Joo, itse asiassa mä mielellään voisin ottaa tähän samaan syssyyn sen seuraavan kysymyksen. Mä ymmärsin tämän kysymyksen sillä tavoin, että onko tähän kotoutumissuunnitelman osaksi hyväksytyn kielikoulutuksen 100% valtionosuuskohdennuksen lisäksi tulossa jotain muuta rahoitusta, niin otetaan koko paketti kertaheitolla. Eli mä voin esittää sitten sen kysymyksen, niin muutkin pysyy kärryillä. Eli toinen kysymys olisi ollut, lisätalousarviossa on esitys vapaalle sivistystyölle 1,5 miljoonaa ukrainalaisten suomen ja ruotsin kielen opetukseen.
Valtionosuusrahoitukseen 100% saamiseksi osallistujilla tulee olla kotoutumissuunnitelma, mutta tällä hetkellä muun muassa Uudellamaalla on tehty vain noin 5% tulijoista kotoutumissuunnitelma. Mikäli lisätalousarviossa lisää rahaa myönnetään, olisiko siitä mahdollista kohdentaa myös kansainvälistä suojelua saaville ukrainalaisille työllistymistä edistäviin toimiin, muun muassa kielen opetukseen, suomen ja ruotsin kielen lisäksi englannin kieleen? Eli ole hyvä. Kiitoksia. Eli mä lähestyn asiaa tosissaan vapaan sivistystyön koulutusten näkökulmasta. Eli tässä valtion vuoden 2022 toiseksi lisätalousarvioksi annetussa hallituksen esityksessä on maahanmuuttajien kotoutumissuunnitelmaan hyväksytyn koulutuksen rahoitukseen esitetty myönnettäväksi vapaalle sivistystyölle yhteisesti 1,5 miljoonaa euroa. Ukrainasta tulleiden tilapäistä suojelua saavien suomen ja ruotsin kielen kielikoulutukseen. Ja edellytyksenä siis tosissaan on tämä kotoutumissuunnitelman laatiminen, eli mikäli TE-toimisto tai kunta laatii Ukrainasta tulleelle tilapäisen suojelun piirissä olevalle henkilölle kotoutumissuunnitelman, johon vapaassa sivistystyössä järjestettävä suomen tai ruotsin kielen koulutus hyväksytään, niin silloin se voidaan sisällyttää tähän 1,5 miljoonan lisärahoituksen piiriin. Koulutus on opiskelijalle maksuton ja oppilaitoksen ylläpitäjä saa kohdentaa sen koulutuksen näiltä osin 100% valtionosuusrahoitukseen. Tämä esitetty lisärahoitus on rajattu kohdennettavaksi pelkästään suomen ja ruotsin kielen koulutukseen, joka on siis siellä kotoutumissuunnitelman osana, eikä sitä voi käyttää esimerkiksi englannin kielen tai mahdolliseen muun työllistymistä edistävän koulutuksen järjestämiseen. Ja sitten jos ajattelee, että tämä kotoutumissuunnitelma on edellytyksenä, niin tietysti sitten jos on opiskelija tai henkilö Ukrainasta tullut tilapäisen suojelun piirissä oleva henkilö, jolle ei ole tehty kotoutumissuunnitelmaa, silloin on mahdollista käyttää tätä 57% valtionosuusrahoitusta. Mutta toki sen turvinkin voidaan siis järjestää kieli- tai muuta koulutusta, joka sitten edistää mahdollisesti heidän työllistymistään tai yhteiskunnassa toimimisen valmiuksia. Ja sen verran haluan vielä korostaa, että vapaan sivistystyön koulutuksiin näillä tilapäisen suojelun piirissä oleville, siis tavalliseen vapaan sivistystyön koulutukseen, on vapaa hakeutumisoikeus, eli mahdollisuus on järjestää heille koulutusta. Ja sitten vielä näistä valtion osuuksista ja avustuksista, niin sen verran vielä haluan nostaa esille, että meidän toimintamme Opetushallituksessa pohjautuu valtion tulo- ja menoarvioon ja lisätalousarvioihin ja niissä määriteltyihin määrärahakohdennuksiin. Eli me ei voida oma-aloitteisesti tehdä, niin kuin tässä kysyttiin, esimerkiksi sitä kohdennusta suomen tai ruotsin kielen koulutukseen kohdennetun rahan laajentamisesta englannin kielen koulutuksiin, niin me ei voida tehdä oma-aloitteisia muutoksia tai laajennuksia. Eli meillä on käytettävissä ainoastaan ne määrärahat, jotka meille on osoitettu. Mutta tietysti seurataan tilannetta, että en rupea tässä sen kummemmin spekuloimaan, että onko tulevaisuudessa tulossa valtion avustus jaettavaksi kielikoulutukseen tai perusvalmiuksien, yhteiskunnassa toimimisen valmiuksien kehittämiseen, jota voisi laajemminkin sitten suunnata tälle kohderyhmälle. Se jää nähtäväksi, mutta spekuloimaan en tässä rupea, miten todennäköistä se on tai epätodennäköistä se on. Kiitoksia. Kiitoksia Heikki. Ja seuraavan kysymyksen Laura Frankke vastaa. Eli Ukrainasta on tullut pakolaisina klassista musiikkia opiskelevia lapsia ja nuoria. Voidaanko taiteen perusopetusta auttaa rahoituksessa tässä asiassa enemmänkin valtakunnallisesti vai järjestetäänkö oppilaspaikan rahoitus normaalisti myös kuntien omalla rahoituksella ja oppilasmaksuilla? Joo, kiitos kysymyksestä. Taiteen perusopetuksesta olemme saaneet viestiä, että olisi kiinnostusta ja halukkuutta, valmiuksia tukea just ukrainalaisia myös sitten taiteen perusopetuksessa, että just itselle se tärkeä harrastustoiminta voisi sitten myös jatkua täällä Suomessa. Että tällä hetkellä lisätalousarvioesityksessä ei ollut lisämäärärahaa esitetty taiteen perusopetukseen, mutta
mutta opetus- ja kulttuuriministeriö tiedottaa, että tiede- ja kulttuuriministeri Honkonen sekä niin kuin kulttuuria edistävät säätiöt ja rahastot on nyt kesäkuun alussa keskustelleet sitten, miten kulttuuriala pystyisi sitten tukemaan Ukrainaa ja sitten Suomeen paineita ukrainalaisia. Ja sitten nämä keskustelut jatkuu nyt kesäkuun aikana, että miten voitaisiin sitten edistää Ukrainan kulttuuriperinnön säilymistä ja Suomessa olevien ukrainalaisten osallistumista taide- ja kulttuuritoimintaan. Eli mahdollisesti sitten kuulemme lisää, kun tämä selvittäminen sitten etenee. Kiitos. Kiitoksia Laura. Ja seuraavaksi kutsun vastaajaksi Jarkko Niiranen, uusi kollega, kasvatus, koulutus ja osaaminen päätoiminnon johtaja. Sieltä Jarkko ilmestyy ja kysymys kuuluu. Opetussuunnitelman muutoksille on jätetty aika vähän aikaa. Asia on hyvä ja sanamuodot saa kyllä luotua asiakirjoihin, mutta oikeasti käytännön kirjaukset ja toimet oikeasti arjessa eivät ehdi elokuun alkuun. Onko tärkeämpiä saada kirjaukset vai oikeasti luoda uusi käytäntö? Kiitoksia erittäin hyvästä ja ajantasaisesta kysymyksestä. On aivan totta, että emme opetushallituksessa täysin onnistuneet OPSin perustemuutosten koordinoinnissa ja ennen kaikkea näiden aikataulutusten suhteen. Aiomme ottaa tästä opiksi ja pyrimme huomioimaan asian jatkossa. Toisaalta lainsäädäntömuutos tähän asiaan tuli myös vasta nyt keväällä meillekin, joten aikataulu on ollut kaikille osapuolille haasteellinen. Suorana vastauksena tähän kysymykseen tärkeämpää on toki luoda toimiva uusi käytäntö, mutta toki myös kirjausmuutoksetkin tarvitaan. Tiedämme, että kaikki opetuksen järjestäjät eivät ole välttämättä pystyneet näitä muutoksia kyseisessä aikataulussa tekemään. Ja eräänä mahdollisuutena on suunnitella ja tehdä nämä kirjausmuutokset nyt ja osallistaa koulun henkilöstö esimerkiksi lukuvuoden aloitusvesossa sekä oppilaat pian heti koulun alettua alkusyksystä mukaan tähän prosessiin ja pyrkiä saamaan siten tarvittavat OPS-kirjausmuutokset ja järjestyssääntökirjaukset sitten mahdollisimman pian voimaan. Kiitoksia Jarkko. Ja seuraava kysymys. Haluaisin yleisesti lisätietoa siitä, millaisia toimia OPSin tarkennukset kiusaamisen puuttumisen opetuksen järjestäjältä edellyttää nimenomaan toimeenpanon osalta. Millaiset reunaehdot tulee opetushallitukselta ja mitkä asiat kunta ja koulut itse määrittelevät esimerkiksi sen suhteen, millainen käyttäytyminen lasketaan häirinnäksi tai muuta sellaista. Onko olemassa prosessikuvausta siitä, miten tarkennuksia toivotaan käsiteltävän eri toimijoiden kanssa, reksit, opettajat, huoltajat ja lapset? Paikalliset opetussuunnitelmapäivitykset on sujuva tehdä e-perusteiden kautta, josta löytyy pääsääntöisesti kaikki nämä tarvittavat muutokset suoraan ja helpoiten. Lisäksi meidän opetushallituksen verkkosivuilla on otsikon alla kiusaamisen ja syrjäytymisen ehkäisy ja kurinpitoon 1.8.2022 voimaan tulevat muutokset, niin tämän otsikon alle on kerätty hyvin kattavasti konkreettista tietoa asiasta. Näiden OPS-kirjausten lisäksi toimeenpanon kannalta tulee asia huomioida sekä koulun järjestyssäännöissä että suunnitelmassa oppilaiden suojaamiseksi kiusaamiselta ja väkivallalta. Kysyjän mainitsemaa erillistä prosessikuvausta ei muutosten käsittelyyn toimeenpanosta ole, vaan käytännön toteutus jää kuitenkin koulutuksen järjestäjän vastuulle. Kiitoksia Jarkko ja kaikki muut vastaajat. Tässä oli tämänkertainen kysymyspatteristo ja etenemme ohjelmassa. Ja seuraavaksi saamme kuulla opetusneuvos Tiina Luomanen kertoa tulevaisuususko ja kriisinkestävyys monihäiriötilanteessa, framtidstro och kristålighet vid omfattande multipla störningssituationer. Ole hyvä Tiina. Kiitos ja oikein mukavaa, että olette sankoin joukoin siellä linjoilla ja nyt tässä on kollegat ansiokkaasti vastanneet konkreettisiin kysymyksiin, joita on mielessä juuri tällä hetkellä. Mun osuuteni katsoo enemmän tulevaisuuteen ja
tässä laitan oman kamerani pois ja jaan teille näytön. Ja voisiko sieltä joku kollegoista sanoa, että Kyllä näkyy. Kiva. Eli mä oon Tiina Luomanen, melko tuore opetushallituslainen. Aloitin elokuun alussa viime vuonna opetusneuvos, jonka vastuualueena on opetussuunnitelman kehittäminen. Ja ajattelin, että mä otan pikkusen vauhtia tuolta 50 vuoden takaa. Eli 50 vuotta sitten Lapista meillä alkoi peruskoulu, josta me kaikki todennäköisesti tavalla tai toisella, jotka nyt täällä linjoilla ollaan, niin ollaan päästy osalliseksi. Ja mä oikeastaan tällä haluaisin valaista sitä tilannetta, että missä me tällä hetkellä ollaan. Me ei tiedetä tulevaisuudesta, mutta meidän pitäisi osata katsoa viisaasti kuitenkin tulevaan. Ja meidän pitäisi osata ennakoida, mitä ovat ne tiedot, taidot ja kyvykkyydet, joita meidän olisi hyvä meidän lapsille ja nuorille tarjota. Eli peruskoulun tavoitteiden asettelun lähtökohta on se, että koulun ensisijaisena tehtävänä on tarjota aineksia ja virkkeitä oppilaan omaleimaisen koko persoonallisuuden kehittymiselle. Nämä kursiivit on muuten ihan sieltä POPSista. Oppilaan yksilöllisten ainutkertaisten piirteiden kehittyminen on otettava huomioon yleistavoitteiden rajoissa. Toisaalta on muistettava, että lyhentyneiden välimatkojen ja tiedotusvälineiden lisääntymisen vuoksi yksilö on entistä enemmän kosketuksissa kaukaisten maiden ihmisten kanssa. Ajallemme on ollut ominaista teollistuminen ja elintason nousu, mutta samanaikaisesti on kasvanut vaara, että ihmiskunta tuhoaa tai saastuttaa maapallonsa. Vastuu perheestä ja lähimmäisistä on nykyisin laajentunut koko maailmaa koskevaksi. Teknillistyvässä maailmassa ihmiskunnan on muututtava demokraattisemmaksi ja inhimillisemmäksi. On pyrittävä kehittämään oppilaiden persoonallisuutta siten, että yhteiskunta kulkisi tähän suuntaan. Eli 50 vuotta sitten tämä oli se näky, jota meidän silloiset kollegat maalasivat eteen, ja meistä jokainen voi päätellä, että missä olemme onnistuneet ja mikä on samalla tavalla, mikä on muuttunut. Kaukaisten maiden ihmiset ovat pitkälti tulleet myöskin tänne Suomeen tavalla, jota ehkä eivät kollegat tuolloin osanneet olettaa, ja todennäköisesti teknillistyvä maailmakin on hiukan erilainen. Ja vielä lyhyesti toinen tässä. Tietojen ja taitojen sisällys eri alueilla on muuttunut. Kokonaan uusia tiedonaloja on syntynyt. Tämä kehitys jatkuu kiihtyvänä. Koulun ensiarvoiseksi tehtäväksi tulee siksi oppilaiden ohjaaminen omakohtaiseen, tehokkaaseen ja kestävään tiedon hankintaan. Samalla taito yhteistyöhön sekä suppeissa että laajoissa yhteisöissä, toisten ihmisten oikeuksien kunnioittaminen ja humaanisuus ovat käyneet yhä tärkeimmiksi ominaisuuksiksi. Kaukaistenkin maanosien ongelmat koskettavat meitä nyt enemmän kuin ennen. Koulun sosiaalisen kasvatuksen merkitys on kohonnut. Sivistystarpeen kasvu ilmenee paitsi edellä todetussa koulunkäyntimahdollisuuksien tarjonnan lisääntymisessä, myös opinkäynnin yleisessä pidentymisessä. Ja tässä puhuttiin siis siitä, että saatiin 9-vuotinen peruskoulu käyntiin, ja edelleen vaan koulunkäyntimahdollisuudet ja opinkäynti on pidentynyt. Ja tällä mä oikeastaan haluan sanoa sitä, että kun me katsomme nyt pitkälle, en tarkoita sitä, että katsomme nyt välttämättä 50 vuoden päähän, mutta tosiasia on se, että edes tulevan lukuvuoden osalta me emme varmuudella tiedä, mitä meidän eteen tulee, mutta tässä katsauksessa haluan Opetushallituksen puolesta tuoda esille joitakin asioita, joita pidämme tärkeinä. Eli ensinnäkin se valtavan tärkeä työ, jota teette, josta pääjohtaja Kelhä teitä ansaitusti kiitti, niin se on yksi keskeinen rakenne, joka turvaa meillä kaikenlaisissa tilanteissa sivistyksen, turvallisuuden, osaamisen, tasa-arvon ja demokratian perusteet. Ja
Nyt se tilanne, missä me ollaan, niin moni kuvaa sitä kompleksiseksi ja muutamalla sanalla tuossa myöhemmin sitä avaan tarkemmin. Ja se, mikä on tärkeää ymmärtää, niin on se, että pedagogiset yhteisöt, eli nyt tarkoitan siis varhaiskasvatusta, perusopetusta, lukio- ja ammatillista koulutusta ja vapaata sivistystyötä ja taiteen perusopetusta, niin me kaikki ollaan osa tällaista systeemistä kokonaisuutta. Ei yksikään yksikkö eikä mikään toimiala ole irrallaan siitä muutoksesta, jota tällä hetkellä sekä maailmanlaajuisesti että kansakuntana olemme käymässä läpi. Mutta se, mikä meidät erottaa kaikesta muusta, niin on se eettisesti vahva arvopohja ja se toimintakulttuuri, joille kasvatus- ja koulutusyhteisöt toimintansa pohjaa. Eli ihmisyyteen ja sivistykseen kasvattaminen ja opettaminen. Ja tämä on se pohja, johon me luotetaan, että kun tämä tehtävä tulee hoidetuksi, niin tälle pohjalle me voidaan luottaa, että syntyy innovaatioita, joilla kyetään ja meidän tulevat sukupolvet kykenevät ratkaisemaan niitä haasteita, joita heille eteen tulee. Ja kasvatus ja koulutus on aina ollut maailmanlaajuisesti ja Suomessa etulinjassa ja näyttämässä suuntaa. Ja jos ajattelen vaikkapa omaa historiaani, kun aloitin koulunkäynnin Helsingissä Meilahden kansakoulussa silloin, kun tämä ensimmäinen POPS oli juuri tullut voimaan, niin kun menin koputtelemaan opettajan huoneen ovelle, niin sieltä opettaja saattoi tulla savuke sormissa ovenraossa kysymään, että mikähän on Pikkutiinalla asiana. Ja siinä ei ollut mitään kummallista, mutta tänä päivänä, jos meistä joku kohtaisi asiakkaita niin, että sätkä savuaisi suupielessä, niin olisi aika varmaa, että oltaisiin iltapäivälehtien otsikoissa. Ja toisaalta sitten yksi muutos, jonka muistan, kun tulin valituksi luokanopettajan virkaan Upouuteen kouluun vuonna 1989. Ja siellä oli aivan uutena asiana ATK-luokka ja siellä oli koko luokallinen koneita ja me opettajat saimme varata omille ryhmillemme ATK-tunteja ja kynäsauhuten melkein samassa tahdissa sitten oppilaiden kanssa niin opiskeltiin itsekin sitä ATK:ta ja muistan niin kuin sen vaikutuksen, mitä ystäväpiirissä sai aikaan, kun osasin sanoa, että paina vaan Ctrl-Alt-Del, niin se kone boottautuu. Kun ei kollegat olleet kuulleet suurin osa mitään boottaamisesta ja Ctrl-Alt-Delkään ei ollut ihan niin kuin hyppysissä, niin näin nopeasti, 33 vuotta on aikaa tästä, niin ne asiat, joihin meillä ei ole edes sanoja, niin ovat nyt arkipäivää. Eli tässä mielessä elämme varsin erikoista aikaa. Ja halusin ottaa tähän, tämä on perusopetuksen opetussuunnitelman perusteista ja toivon, että kukaan ei tästä pahoita mieltään, koska tämä täysin sama koskee varhaiskasvatusta ja muita koulutusasteita, mutta tämä on niin kauniisti sanottu, että halusin tämän mukaillusti tässä ottaa. Eli mihin meidän todella arvokas työ pohjautuu, niin se pohjautuu siihen, että meidän yhteisö tukee jokaisen jäsenensä kasvua ihmisyyteen ja sitä kuvaa pyrkimys totuuteen, hyvyyteen, kauneuteen sekä oikeudenmukaisuuteen ja rauhaan. Ihmisyyteen kasvussa jännitteet pyrkimysten ja vallitsevan todellisuuden välillä ovat väistämättömiä. Mutta sivistykseen kuuluu taito käsitellä näitä ristiriitoja eettisesti ja myötätuntoisesti sekä rohkeus puolustaa hyvää. Sivistys merkitsee yksilöiden ja yhteisöjen taitoa tehdä ratkaisuja eettisen pohdinnan, toisen asemaan asettumisen ja tietoon perustuvan harkinnan perusteella. Ja tämä on se majakka, jota kohden meidän tulisi kulkea.
Muutamalla sanalla kompleksisuudesta, joka varmasti on teille suurelle osalle ihan tuttu asia, mutta että me eletään tällaisessa ajassa, jossa erilaiset ilmiöt, jotka ovat niin kuin toisiinsa kytkeytyneinä, niin ne vaikuttaa siihen toimintaan, josta me olemme vastuussa. Ja tämä kompleksus-sana on minusta hyvä yhteen kudottu. Eli me ymmärrämme kaikki, että monet muutokset, joista nyt niin kuin viimeisimmät pandemia ja Venäjän hyökkäys Ukrainaan, se vaikuttaa meidän arkeen tavalla, jota me itse emme voi hallita. Ja sen takia meidän täytyy alkaa toimia osittain toisella tavalla. Ja meidän täytyy huolehtia niistä valmiuksista, joita me annamme ja koulutamme, kasvatamme eteenpäin, että meidän tulevat sukupolvet tässä maailmassa selviäisivät. Ja ilmiöt, joita tämä kompleksisuus synnyttää, niin kutsutaan usein pirullisiksi, ilkeiksi tai viheliäisiksi. Wicked on alkuperäinen englanninkielinen sana. Ja ne on siitä mielenkiintoisia, että niihin ei ole kenelläkään olemassa varmaa ratkaisua. Toinen asia, joka siihen liittyy, niin on se, että monta kertaa ne eteen tulevat haasteet on sellaisia, että niistä ei kukaan selviä yksin. Ja sen vuoksi se haastaa meitä toimimaan ihan uudella tavalla yhdessä toisten kanssa, erilaisissa verkostoissa ja sillä tavalla kantamaan oma kortemme kekoon, jotta tämä meidän toimiala etenee siihen suuntaan ihmisyyden ja sivistyksen edistämisessä, mikä meille on tärkeää. Ja koska kukaan ei selviä yksin, eikä kenenkään tarvitse selvitä yksin, niin se voima ja viisaus on meidän pedagogisissa yhteisöissä. Ja se, mikä sille on ominaista, koska se pohjautuu ihmisyyden ja sivistyksen arvoihin, on se, että se yhteisö kantaa ja uskoo hyvään tulevaisuuteen silloinkin, kun yksittäinen ihminen ei jaksa uskoa. Ja se, mikä tänä päivänä on erityisen tärkeää, jotta me jo tulevien sukupolvien kasvatuksessa ja opetuksessa näemme pitkälle tulevaisuuteen, on se, että me rakennamme pohjan demokratialle ja sille, että joka ikinen jäsen on osa ja ihan yhtä tärkeä osa sitä yhteisöä kuin kaikki muutkin. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää alkaa ajatella hiukan toisin. Me ei voida ajatella, että on erityiset ja sitten ne tavalliset tai on me, jotka ollaan oltu täällä aiemmin tai pidempään ja sitten ne, jotka tulee uutena. Vaan jos me aiotaan oikeasti elää niiden arvojen mukaan, jotka meidän kasvatusta ja opetusta ja toimintaa ohjaa, se tarkoittaa, että pienestä pitäen me otetaan koko ajan kaikki mukaan ja me pidetään huolta siitä, että joka ikinen pysyy mukana. Ja tämä on se keskeinen, jolla me rakennetaan kasvatuksen ja opetuksen näkökulmasta toivottua tulevaisuutta. Ja sellainen yhteisö, joka nojaa sivistyksen ja ihmisyyden jatkuvaan kasvuun, niin se ei vahingoita ketään psyykkisesti eikä fyysisesti. Se ei etsi syyllisiä, vaan dialogissa yhdessä pyrkii näkemään, että mistä ilmiöstä tässä on kysymys. Minkä ilmiön osana me nyt ollaan, mikä on tämä kompleksinen systeemi, mikä tässä pyörii. Ja siihen kuuluu aina se, että kun ei johtajalla eikä edes opetushallituksen pääjohtajalla ole varmuutta siitä, että mihin me tulemme menemään, mikä on varmuudella oikea ja paras ratkaisu, niin se helposti synnyttää tiettyä ristiriitaisuutta ja sen tunnistaminen on todella tärkeää. Että se kuuluu siihen ilmiöön, että meillä on monta eri näkökulmaa, miten tämä asia olisi hyvä ratkaista, mutta me löydetään se ratkaisu yhdessä, kun jokainen tuo ne omat näkökulmat, ja se ratkaisu löytyy ketään vahingoittamatta, kun meidän toimintaa ohjaa ihmisyyden ja sivistyksen arvot. Silloin me osaamme toimia ja olla vuorovaikutuksessa sivistyneesti niin, että kenenkään ei tarvitse pelätä, vaan kaikkien psykologinen turvallisuus on sillä tasolla, että erittäin tarpeellinen kriittisyys voi myöskin saada tilaa. Ja mä halusin ottaa tästä myöskin tavallaan niin kuin esimerkkinä siitä, että mitä se tarkoittaa konkreettisesti, että toimintakulttuuri koskee koko yhteisöä.
niin otin perusopetuksen opetussuunnitelman perusteista tällaisen kohdan, missä puhutaan oppilaasta, on tähän korjannut sen oppijaksi, mutta teksti on minun mielestäni koskettava. Jokainen oppija on ainutlaatuinen ja arvokas juuri sellaisena kuin hän on. Jokaisella on oikeus kasvaa täyteen mittaansa ihmisenä ja yhteiskunnan jäsenenä. Tässä oppija tarvitsee kannustusta ja yhteisönsä tukea sekä kokemusta siitä, että yhteisössä häntä kuunnellaan ja arvostetaan, että hänen oppimisestaan ja hyvinvoinnistaan välitetään. Yhtä tärkeä on kokemus osallisuudesta ja siitä, että voi yhdessä toisten kanssa rakentaa yhteisönsä toimintaa ja hyvinvointia. Ja nyt me puhutaan kasvatus- ja opetusyhteisöistä, jotka on oppivia yhteisöjä. Ja silloin se tarkoittaa, että joka ikinen kasvaa ja joka ikinen oppii. Jokainen opettaja ja jokainen henkilökunnan jäsen on osallinen tästä samasta toimintakulttuurista, jossa me kaikki ollaan ihmisinä oppimassa ja kasvamassa. Ja ihan sama asia koskee joka ikistä johtajaa. Jokainen johtaja on ainutlaatuinen ja arvokas ja jokaisella johtajalla on oikeus kasvaa täyteen mittaansa, että keneltäkään ei edellytetä sitä, että pitäisi olla valmis tai pitäisi olla täydellinen, mutta jokaisella on oikeus osallisuuteen ja oikeus siihen, että voi kasvaa. Ja nyt sitten lyhyesti tähän loppuun vielä tästä kriisinkestävyydestä, ja tämä on suoraan nyt sieltä meidän materiaaleista, ja nämähän on teidän käytössä sitten nämä diat, mutta että myöskin tästä kriisinkestävyydestä on siellä eriksensä. Eli nyt on tärkeää, että me varaudumme siihen myös kasvatuksen ja koulutuksen alalla, että erilaisissa kriisiolosuhteissa me pystymme mahdollisimman täysmääräisesti järjestämään ja tuottamaan sitä tehtävää, jonka julkinen hallinto on tehtäväksemme annettu. Ja siinä tärkeää olisi se, että me muistetaan, että kriisi on aina uhka ja mahdollisuus. Että kun koronapandemia iski, niin siinä oli paljon jännittävää ja monta huolenaihetta. Ja nyt me tiedetään, että sieltä on jäänyt jotakin sellaisiakin toimintatapoja, joista on tullut osa arkea ja joista me ollaan kaikki samaa mieltä, että se on hyvä. Vaikkapa etävanhemman mahdollisuus Teamsin kautta osallistua lapsen opetusta tai kasvatusta koskeviin keskusteluihin. Se tuskin on enää kynnys kenellekään, mutta 5 vuotta sitten tilanne olisi ollut toinen. Ja sitten se, mistä Laura Franke mainitsi tämän resilienssin, niin kriisinkestävyys ja resilienssi on jossain määrin rinnasteiset käsitteet. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on se kyky ylläpitää toimintaa, tulipa eteen mitä tahansa, ja me huolehditaan sekä siitä lakisääteisestä tehtävästä, joka meille on annettu, mutta myöskin kaikkien meidän yhteisön jäsenten hyvinvoinnista. Ja tässä kohdassa haluaisin sanoa sen, että kun perinteisesti tutkimukset ovat näyttäneet, että tulevaisuususko usein vähenee niissä ikäluokissa, joissa ikä kasvaa. Eli vanhoilla ihmisillä tulevaisuususko on aiemmin ollut heikompaa kuin nuorilla. Niin nyt on jossain määrin huolestuttavaa, että näyttää siltä, että se kelkka on kääntynyt. Ja monien nuorten on vaikea uskoa ja luottaa tulevaisuuteen. Ja sen seurauksena he ei välttämättä tee kaikista viisaimpia päätöksiä omaa elämänsä koskien. Ja sen takia on tärkeää, että me aikuiset opetus- ja kasvatusyhteisöissä uskomme heidän puolestaan ja tuemme heitä uskomaan ja luottamaan. Me uskomme heihin silloinkin, kun he itse eivät jaksa itseensä uskoa. Ja siinä niin kuin se meidän kasvatustehtävä ja tulevaisuuteen kasvattaminen näkyy, niin kuin aika usein meidän kasvatus- ja opetusalalla, niin se palkinto tai sato kerätään vuosien tai jopa vuosikymmenten jälkeen, mutta se sato on korvaamaton. Ja kriisinkestävyydellä lyhyesti sanottuna tarkoitetaan fyysistä kriisinkestävyyttä, mitä on tänään tullut jo esille, että mistä asioista pitää huolehtia, mihin pitää varautua. Psyykkinen kriisinkestävyys on nimenomaan sitä, että me jaksetaan
uskoa tulevaisuuteen ja me jaksetaan luottaa siihen, että tämä on tilapäistä ja paremmat ajat on tulossa ja ennen kaikkea sitä, että me toimitaan yhteisönä. Ja sosiaalinen kriisinkestävyys on sitä, että me emme jätä ketään. Ja kasvatus- ja opetusyhteisöissäkin tietysti kriisiaikoina niin johtamisen merkitys korostuu. Ja silloin ratkaisevaa on se toimintakulttuuri, jossa huolehditaan myös siitä, että se johtaja ei jää yksin, jotta hän jaksaa tukea muita. Ja tällainen eettisesti kestävä kasvatus ja koulutus, niin se on sitä, että me tullaan tietoiseksi siitä, että missä me tällä hetkellä psyykkisesti, fyysisesti ja sosiaalisesti mennään, missä juuri se oma yhteisö menee, mitä on ne asiat, mitä me tarvitsemme jaksaaksemme, kuinka me voimme tukea toisiamme. Ja se, että me kuvittelemme toivottuja tulevaisuuksia. Ja nyt on mielenkiintoista, että kun on julkisen hallinnon johtamisen uusi strategia, niin mainitsee tämän toivottujen tulevaisuuksien kuvittelemisen. Että kuvitteleminen ei ole enää pienten lasten opettajien tai ohjaajien leikkiä ja laulua, vaan se on oikeasti ymmärretään, että se, minkä kykenee kuvittelemaan, niin sitä kohden kykenee myös kulkemaan. Ja näiden näkyjen niin kuin kerääminen yhdessä lasten ja nuorten kanssa, että miten asiat on sitten, kun ne on paremmin tai riittävän hyvin, niin on tosi tärkeää. Ja kasvattaminen ja opettaminen on aina tulevaisuuteen kohdistuvaa. Eli jos me ajatellaan kestävää kehitystä ja me ajatellaan tulevaisuususkoa, niin ketään ei kasvateta eikä opeteta menneisyyteen, vaan me ollaan siinä äärettömän tärkeässä asemassa, että meidän ei tarvitse miettiä, että onko meidän työllä merkitystä, vaan se tulevaisuususko ja tulevaisuus ja kestävä kehitys, ekologinen, sosiaalinen ja kulttuurinen kestävyys on sisäänrakennettuna siihen työhön, jota te teette ja jota me teemme. Ja sitä ei voi tarpeeksi korostaa, kuinka tärkeää on se, että me olemme herkkänä kaikki me aikuiset sille, että me näemme sen, että me huolehdimme niistä, jotka itse eivät jaksa tai kykene. Ja sitten, että me olemme myötätuntoisia itseämme kohtaan. Meistä kukaan ei olisi valinnut tätä tilannetta. Me ollaan myötätuntoisia toisiamme ja koko elämää kohtaan. Elämä tuo eteen kaikenlaista ja sille me emme mitään mahda. Opetushallituksena me haluamme tukea teitä kaikkia, ihan kaikkia koulutusmuotoja ja kaikissa tilanteissa, mikä on nyt ja mikä eteen tulee. Ja niin kuin tuo alkulainaus, jonka otin sieltä Popsista vuodelta 70, niin haluan samoihin ajatuksiin päättää, että ei se tullut niiden viisaiden ihmisten toiminnalla valmiiksi tämä maailma, mutta kyllä siinä paljon hyvää on saatu aikaiseksi, että meillä on ollut peruskoulu. Niin oikeastaan se, mitä haluan teille sanoa, niin on se, että ei meistä kukaan saa tätä maailmaa valmiiksi. Mutta se suunta, mikä me valitaan, että me sitoudutaan ihmisyyden ja sivistyksen edistämiseen, niin se on se, jolla me muutamme maailmaa. Ja kun mun tämän puheenvuoron teema oli tämä tulevaisuususko ja kriisinkestävyys monihäiriötilanteissa, niin se kaikista tärkein sanoma on se, että te jaksatte pyörittää sitä tavallista arkea, niin se on se, minkä avulla tästä yhdessä selvitään. Että te olette niitä turvallisia aikuisia itsellenne, toisillenne, lapsille ja nuorille, niin sen varassa me kuljetaan kohti hyvää ja turvallista huomista. Ja tähän haluaisin päättää, että kuinka arvokasta ja tärkeää on, että 1.8. elokuussa 2022 niin meillä nostetaan kaiken opetuksen ja kasvatuksen keskiöön, mikä koskee alle 18-vuotiaita lapsia ja nuoria, niin että kaikessa meidän toiminnassa meidän täytyy miettiä sitä lapsen edun ensisijaisuutta. Ja
ei mikään ole sen tärkeämpää kuin rakentaa huomista ja antaa turvaa tänään. Ja tähän me toivotamme Opetushallituksesta teille kovasti voimia ja kiitämme, että olette jaksanut kesällä tulla tähän ja muistatte, että olemme teidän tukena sitten tulevina päivinä. Kiitos mun puolesta. Suurkiitokset Tiina näistä esityksestä. Ja meillä on viimeinen puheenvuoro. Jarkko Niiranen pitää kohti kesälomia puheenvuoro. Ole hyvä, Jarkko. Kiitos paljon ja hyvät webinaarin osallistujat. Minulle tuoreena 2 viikkoa sitten aloittaneena kasvatuksen ja koulutuksen ja osaamisen päätoiminnon johtajana tarjoutui tähän mahdollisuus käyttää pieni loppupuheenvuoro tämän webinaarin päätteeksi. Kuten jo useampaan kertaan tässä on mainittu, niin nämä kuluneet 2 vuotta ovat olleet hyvin poikkeukselliset ja erittäin raskaat meille kaikille. Omassa tuoreessa muistissani on vielä, millaista oli vastata joulupäivän aamuna kello 9 työpuhelimen sointiin, jossa koulun rehtori soitti kysyäkseen ohjeita ja neuvoja koronan johdosta karanteeniin määrättävien oppilaiden ja henkilökunnan edustajien tavoittamiseen ja kuinka tästä asiasta kaupungin tasolla viestitään. Oma roolini silloin sivistysjohtajana oli toki kovin vähäinen tässä, sillä vaikka annoin parhaani mukaan apua ja ohjeita ja ryhdyin hoitamaan viestintäjohtajan kanssa kaupunkitason viestintää asiassa, niin suurimman käytännön työn kuitenkin teki juuri tämä kyseisen koulun rehtori. Antamani ohjeet ja neuvot tietysti pohjautui laajasti eri viranomaisilta saatuihin määräyksiin ja toimintaohjeisiin, Opetushallitus mukaan lukien. Tämän lisäksi olimme toki varautuneet asiaan jo aikaisemmin ja jakaneet informaatiota ja ohjeita kouluille, suunnitelleet ja joutuneet myös jo aiemmin harjoittelemaan niin sanottua kriisiviestintää muun muassa korona-asioista. Mutta yhteistyö näytti jälleen kerran voimansa ja huolimatta erittäin poikkeuksellisesta ajankohdasta, niin tiedote kaupungin kotisivuilla julkaistiin varsin pian tämän jälkeen. Ja perheiden tavoittamisessa haasteellisesta ajankohdasta huolimatta niin onnistuttiin varsin hyvin. Oli tärkeää huomata, että saamistamme ohjeistuksista oli myös merkittävän paljon hyötyä meille tilanteen eskaloituessa. Samalla oma arvostukseni arjen sankareita kohtaan, kuten tämä kyseinen koulun rehtori, niin kasvoi entisestään. No miksi minä halusin kertoa tähän loppuun tämän käytännön esimerkin teille? Olen ja olemme Opetushallituksessa kaikki huolissamme koko opetusalan henkilöstön jaksamisesta. Olemme joutuneet näiden viime vuosien aikana jatkuvan henkisen kuormituksen kohteeksi, josta välttämättä edes loma-aikaan ei olla kokonaan päästy irti. Ja sen vuoksi halusin muistuttaa, että me voimme kuitenkin sekä yhdessä että omilla toimillamme myötävaikuttaa omaan jaksamiseemme ja palautumiseemme myös kriisien keskellä. Teemme täällä Opetushallituksessa parhaamme, jotta teillä koulutuksen järjestäjillä olisi jatkossakin ajantasaisia toimintaohjeita saatavillanne. Me tuemme tärkeää työtänne ja asiantuntijamme ovat aidosti teitä varten. Tiedän myös, että olette omissa organisaatioissanne ennakoineet ja suunnitelleet erilaiset toimintamallit ja sijaisjärjestelyt myös kaiken varalta valmiiksi, jotta jokainen teistä voi viettää ansaitsemaansa lomaa. Jokainen meistä tarvitsee välillä lepoa ja rentoutumista. Ja kuten olemme tänäänkin kuulleet, on se myös henkisen kriisinkestokyvyn kannalta erittäin tärkeää. Tähän lopuksi vielä kiitos siitä teille kaikille, että olette jaksaneet. Toivotaan omasta puolestani ja koko Opetushallituksen puolesta kaikille hyvää rentouttavaa kesälomaa-aikaa. Toivon, että päästätte ja pääsette hetkeksi irti töistä ja aidosti rentoutumaan. Jatketaan syksyllä uusin voimin. Hyvää kesää ja kiitos osallistumisestanne teille kaikille. Kiitos Jarkko. Noihin sanoihin on helppo yhtyä. Det är lätt att hålla med det som Jarkko säger här. Stort tack till er alla, både för det jobb ni gör och tack för att ni deltog i det här och trevlig sommar åt er allihopa. Hyvää kesää kaikille ja
Hyvää päivän jatkoa ja näkemiin.